Kaikki on varmaan läpikäynyt sen tilanteen, että olette ostamassa jotain kallista, vaikka elektroniikkaa, älypuhelinta, uutta telkkaria, uutta tietokonetta, tablettia, mitä tahansa. Siis tää pätee nyt ihan kaikkeen. Ja te ostatte sen, se on kallis ja se saattaa olla uusi malli, iPhone 5S tai Samsung Galaxy S4. Ja sä ostat sen ja joku on aina joku, vähintään yksi, joka tulee mäkättämään siitä, että vittu sä oot ostanut paskan puhelimen. Tai sä olet ostanut todella huonon tietokoneen, kun sä ostat Macin. Mä en koskaan ole ymmärtänyt sitä, että miksi niin tehdään. Sä olet ostanut todella paskan tietokoneen. Esimerkiksi Mentaalisavuke pisti Instagramiin jonkun videopätkän, se oli ostanut Macin, läppärin. Ja sielläkin yllättäen kommenteissa oli muutama. Ostit sitten vitun paskan koneen. Ja siis se tuntuu olevan se Apple esimerkiksi, se on tosi hyvä esimerkki, se tuntuu olevan niin hyvä luonheittokohde. Ihmiset aina dumaa sut alimpaan helvettiin, jos sä ostat joko Macin tietokoneen, koska sä voit koota itse puolet halvemmalla, vaikka et sä osaa, niin sä vaan voit koota sen. Ja niin kun sä saat puolet halvemmalla joku tietokoneen, joka on puolet parempi. Tai sitten sä voit ostaa jonkun paljon paremman puhelimen, mikä on puolet halvempi, ja siinä on vähintäänkin samat ominaisuudet kuin iPhoneissa, ja näin. Ne, jotka on sitä mieltä, että sä oot ostanut jotain huonoa, niin ne on aina ekana siellä pätemässä, ja ne väkisin yrittää vääntää jotain parempia esimerkkejä, ja heittää ilmoille jotain, että no tää on parempi. Ja yleensä se on siksi vaan, koska niillä on se itsellään, ja ne on niin hyviä käyttämään sitä. Esimerkiksi mulla on nyt tällä hetkellä Samsung Galaxy S3, josta mä en itse asiassa pidä ollenkaan. Ainoa syy, miksi mä pidän sen tällä hetkellä, on se Android. Se on kyllä tosi hyvä se Android-käytti siinä, mä dikkaan siitä. Mutta miksi mä haluaisin iPhonein esimerkiksi tähän niinku mieluummin? Jos mulla olisi oikeasti nyt rahaa, niin mä ostaisin iPhonein, uusimman varmaan. Ja ainoa syy siihen on se, että siinä on iOS. Mä tykkään siitä käyttiksestä, se on ihan super solidi, eikä se crashäile eikä mitään. Ja tuntuu, että Androidi, se on vähän semmonen, että kaikki vähän crashailee ja se on tosi paljon bugisempi. Ja se on niin olisi niin kuin ne ainoat syyt, mutta mä en osta sitä, koska mulla ei ole rahaa siihen. Mutta jos mä ostaisin sen ja mä tekisin joku video, missä vaan silleen, että joku My Day-video, vaikka missä mä käyn hakemaan uuden iPhonein, ja avaisin sen, niin mä voin kuvitella, että siellä on aika monta tyyppiä aukumassa päätään siellä kommenteissa, että nyt sä oot ostanut paskan puhelimen, että sinne meni taas mitä 700-800 euroa, että sä oot voinut ostaa sille vaikka 3 tällaista, ja sitten siinä on joku Kiinan ihme, mitä pystyy ylikellottaa mikrossa ja vaikka mitä hienoa. Wow, mutta kun mä en osaa tehdä sitä. Se on hauska myös, että kaikki päätökset, mitä sä teet tietokoneen oston suhteen, niin on automaattisesti paskoja, koska jonkun toisen mielestä niin hänen koneensa, joka on koottu näistä osista, siis niin kun se rahallinen arvo on mietitty hyvin tarkkaan ja siis se hyöty, minkä sä saat siitä, on mietitty niin tarkkaan, että hintalaatusuhde on 100/100. Ja sä oot ostanut nyt tollasen, missä on vähän huono emolevy vaikka, siis mä nyt heitän vaan näitä mielestäni, niin se on ihan paskas kone. Se on täysin paska. Ja siis kaikki mitä ihmiset käyttää rahansa johonkin, niin sitä on helppo aina haukkua, koska sulla ei ehkä itselläs ole sitä. Ja sitten on taas niitä, jotka haukkuu niitä, vaikka niillä itsellään on se. Ja miksi niillä on se, niin on saanut se jostain, tässä ne on vaan tyytyväisiä. Ja se tarkoittaa sitä, että jos mä en ole tyytyväinen vaikka mun Xbox-ohjaimeen, että tää ei oikein uppoa mun käteen kovin hyvin. Tai tää ei oo kädessä niin kiva. Vaikka tää on ihan tosi hyvä kädessä. Mutta jos mä nyt sanon, että tää ei oo, niin sit siellä on, että jep, ois kannattanut ostaa PS3 ihan vittusti parempi, koska. Ja sit sieltä tulee semmonen 100 kohtaa, semmonen vittu pitkä lista, mitä sä katot silleen. Ai näiden juttujen takia se on parempi. Okei, hyvä, että sulla on se. Mä dikkaan mun Xboxista, joo. Ja sen kaiken voi varmaan tunkea siihen kateuteen. Miksi kukaan muuten välittää siitä, mitä toiset tekee? Vai onko se vaan niin, että ihmisillä ei ole mitään parempaa tekemistä, kuin huolehtii siitä, mitä muut ostaa, mihin ne käyttää niiden rahansa? Se on ihan helvetin ärsyttävää. Jos mä olen nyt laittanut sen 800 euroa mun iPhone 5S, niin miten se kenenkään persettä kutittaa? Miksi se kutittaa kenenkään persettä, jos Aleksi, Mentaalisavuke, Rantamaa, ostaa Macin, joka on 1200 euroa? Ei se mua haittaa. Good for him, jos hän kokee, että se tietokone on ostettu niin kuin johonkin todennäköisesti se on ostettu jonkun takia se tietokone, eikä se muuten vaan sitä ostaa. Tietysti on niitäkin fägejä, jotka vaan ostaa juttuja, koska niillä on rahaa tai koska ne on cool. Mut eihän sekään meille kuulu. Antaa niiden käyttää rahansa, miten ne käyttää ne. Onks ollut jotain asioita, missä teille on tultu pätemään tai jopa vittu kiusattu, koska tänä päivänä koulussa kiusataan kaikista mahdollisesta. Siitä, miltä sä näytät, siitä, mitä sä omistat, siitä, missä sä asut. Niin
onko teitä kiusattu, onko teille vittuiltu jostain hankinnasta, mikä te olette tehnyt, ja onko ollut selvästi huomattavissa semmoista niin kuin kateutta siinä? Ja ootteko te ollut itse semmoisia, että olette haukkunut jonkun pystyyn, ja ihan rehellisesti nyt, ihan vaan sen takia melkeinpä, että te olette kateellisia. Mä tiedän, että siellä on paljon ihmisiä, joiden on aina pakko saada se viimeinen sana, niiden on pakko päteä, niiden on pakko olla se, joka sanoo, että no, saisit saanut 300 € halvemmalle näin ja näin paljon paremman asian. Mä nyt ostin elektroniikka tähän esille, koska se on se, mitä eniten aina haukutaan, ja semmonen, minkä niin kun esimerkiksi arvon ja mistä kaikki tietää jotain, tai tosi moni tietää, niin se on helppoa. Mutta siis tämä pätee ihan kaiken kanssa. Osta merkkilaukku, osta merkkilasit. Miksi ostit tollaista? Ihan sama, sä voisit ostaa Kiina-kopiot. Niin, mä yritän vaan ymmärtää. Kertokaa mulle teidän omia kokemuksia siitä. Oletteko te ollut onko teillä ollut semmoista tavarakateutta, että olette miettineet, että vittu, mua vituttaa kun mulla ei ole iPhone. Mulla on tää joku vittu Huawei ripulipaska, mikä mulla on kytkyllä, kun mutsi otti 7 vuoden kytky ja se maksaa 50 senttiä kuukaudesta tästä, ei saa ikinä uutta puhelin. Onko teillä jotain tällaista? Olisi kiva kuulla. Mä myönnän, mä oon itse ollut tavarakateellinen. Mä olen aukonut päätäni joistain asioista, mutta sit tulevaisuudessa mä oon saanut itenne. Ja mä oon vaan miettinyt, että voi joku, mä oon ollut idiootti. Että se on ollut ihan puhdasta kateutta. Mä en oo sitä sillä hetkellä ajatellut, että se on kateutta. Se on alitajunnassa ollut se kateus, mutta mä oon vaan itseäni lähtökohtaisesti vituttanut se, että mä en oo saanut sitä jotain, mikä jonkun toinen on saanut. Ja sit mä oon haukkunut sen pystyyn sen takia. Ja sit vähän päästä mä oon niinku puolen vuoden päästä mä oonkin itse hankkinut sen saman jutun, mitä mä oon haukkunut. Niin. Myönnän. Guilty as charged. Kertokaa teidän omia ajatuksia, kokemuksia, mietteitä aiheesta. Ja tässä oli tämän päivän selitykset tavarakateus, joka on todella ärsyttävää. Mä en tiedä mitään ärsyttävämpää kuin ihmiset, jotka pätee siitä, että heillä on niin, näin ja näin paljon parempi jokin asia. Ja ne osti tarjoustalosta 10 farkut, kun joku osti dieselit 140 €. Ihan samoin mitä ne näyttää. No, ihmiset ostaa eri asioita sen takia, että ne haluaa. Ei kai se kenellekään kuulu, mitä joku rahansa käyttää. Oh god. Tämäkin on niin turhan niilityksen aihe. Mulla oli pakko. Ei mitään. Kiitos, että katsoitte. Se on mo.